Kuka varasti rahaa äidin käsilaukusta? Huolestunut äiti etsi rahaa kuukausiostoksia varten, mutta yllättyi löytäessään käsilaukkunsa tyhjänä. Tehtäväsi on auttaa äitiä selvittämään, kuka on tämän teon takana. Jätä vastauksesi kommentteihin mahdollisimman pian. Piito osoittaa sormella sisartaan Anaa syyttäen häntä rahan varastamisesta äidin laukusta. Ana puolestaan väittää nähneensä Peetterin penkovan äidin käsilaukkua. Kuka siis mielestäsi varasti rahat? Aloitan ajastimen. Aikasi on loppumassa. Jos arvasit, että se oli isä, olet oikeassa. Hän piilotti rahat sukkaansa, todella anteeksiantamatonta käytöstä.